Maria odottaa pitää. Siellä on järjestysmies punaisessa liivissä, tärkeänä tämäkin. Ja takana on takahuoneen tyttö, punatukkainen ja hyvä pylly. Peitsamon Karja tässä ootellaan, ei Kari piala saapumaan. Lupasi antaa haastattelun ennen keikkaa, ennen neljää, mutta Karin sana ei selkeästi pidä. Kari on semmoinen artisti, siellä on aina kiire jonnekin. Ja vauhdilla tulee se varmaan tästäkin ohi. Otetaan Karja. Saapuu herra Peitsamo. Sä sait sen levyn jostain, sieltä tulee Peitsamon Kari. Karilla on aina hirveä kiire. Kari on aina myöhässä. Karilla kitaran messissä on keikka alkamassa minuutin päästä. Minuutin päästä. Se selvittelee asioita puolitutolle järjestysmiehelle. Tekee asian selväksi. Ei vois kiinnostaa tää biisi vähempää. Sinne se menee, valmistautuu keikkaan. Kari tulee. Mä halaan tältäkin, että tää on niin ihana mies. Karataan, halataan, Peitsamo halataan. Halataan lisääkin vielä. Halataan lisää, kun uudestaan tavataan. Sillä on kiire keikalle, se on aina myöhässä. Kello on 4. Keikka alkaa just. Ja taksijonossa selvitetään vielä viimeisiä. Mukaan yritetään. Kaula poikki, kaveri sanoi. Oon. Vittumainen portsari tuli taas. Vittumainen poke tulee taas ja kieltää kaiken kiva. Älä huuda takahuoneella. Kari sanoi, että ei saa soittaa. Put your hands together for a blind Joe. I'm in the festival area, and I won't leave the area until I'm satisfied. Nyt teille breikki. Kiitos silti taas ja näkemiin. Olen vittumainen mies, he sanovat. Kaikki miksaajat pitäisi ampua. Everybody now! Vava miksaajat. En enempää annettavaa. Hyvä se. Näettekö, kun mä join tuota NS-viskipulloa? Joo. Ajattelitteko te, että se on viskiä? En mä ankaan. Joo, et tuskin ihmiset ajatteli. Ehkä jo, niin. Kyllä se löytyy, sieltä löytyy ne ihmiset, ajattelee, että sulla on oikeasti vapaakkaus vähän semmoinen. Niin, koska se, että siinä lähtisi melkein henki, jos tuon vetäisi tuossa. Ajattelitteko te ees alussa niin? Ei, kyllä mä tiesin heti, että ei se tee töitä humalassa. Joo. Koska se, että mä vielä miksäin, mä laitoin siihen ensin pommakkia ja sitten teetä. Sitten mä katsoin, että nyt tää on, niin kuin, näyttää aika hyvältä. Mutta mitä te veikkaatte siis, mitä ihmiset, jollekulle se ehkä meni läpi?
Kyllä vai? Meni. Kyllä meni. Kyllä, mä kyllä se sanotaan näin, että se kun sä sanoit, että sä vedät tänään perseet, niin se meni kyllä läpi. Niin, niin. Sä aloittaa sitten nyt, niin se ei pidä paikkaa. Niin. Mutta toi viskipullo siis silleen, että niinku... No, tää on vaihe, koska mä en tietenkään, eihän tuommoista voi sillä niinku ennakoida, en mä oon sitä tehnyt koskaan, kyllä. Että tavallaan oliko se edes hauskaa, mutta ehkä se tavallaan oli, oliko se? Oli se, kyllä mä ainakin hymähtelin. Joo, hyvä. Ja kesäloma ihmiset viettää. Niin, nimenomaan, rock and roll. Mutta ei mulla tässä, ei mulla enempää annettavaa, vai haluatteko te kiusata mua lisää? Mä haluan kiusata sua. Mä sain sun korttiskiin ja niin edespäin, mä voin käydä nettisivulla ja kaikki. Hei, päästäkää mut nyt menee, niin kiusatkaa vaikka huomenna taas. Mä annan sua tosta vielä lähtee. Joo. Onko teillä tällainen niin kuin vapaamuotoinen projekti tässä? Joo, se on vähän sillä lailla, että ollaan käyty näitä kaiken maailman muusikoita laulaa. Mä yritän mainostaa tätä huomenna. Joo. Kun toi Hintitkin sai noin hyvää mainita. Burning Pigs ja Hintit, Oharas. Monetako huomenna? Sama aika, mä pamahdan suoraan lavalle. Mutta jos sä ehdit kiusaa mua ennen ja jälkeen, niin taas nähdään. Joo. Kiitos. Joo. Huomiseen. Joo. Huomiseen. Oliko sulla kamera päällä? No niin, tuossa oli äsken tommonen pikainen haastattelu. Tuosta pikainen haastattelu äsken tuosta Peitsamon Karista. Karista ei saatu montaa minuuttia irti, mutta ollaan tässä nyt lauleskeltu kuitenkin Karista ilman Karia. Ja ehkä huomenna lauantaina me saadaan toi Kari sitten sillä tavalla kyytiin, että saadaan siitä jotain materiaalia sillä tavalla, että hän tietää, että kamera on päällä.